learningphrases.com. Tafadhali, jiandikishe kwenye chaneli yangu ya YouTube. Kumwamini Mungu. Uskoa Jumalaan. Uskoa Jumalaan. Uskoa Jumalaan. Kujenga mji. Uudelleen rakentaa kaupunki. Uudelleen rakentaa kaupunki. Uudelleen rakentaa kaupunki. Kumuuma mtu. Purra jotakuta. Purra jotakuta. Purra jotakuta. Kuachilia mateka. Vapauttaa panttivanki. Vapauttaa panttivanki. Vapauttaa panttivanki. Kufanya orkestra. Johtaa orkesteria. Johtaa orkesteria. Johtaa orkesteria. Kusherehekea siku ya kuzaliwa. Juhlia syntymäpäivää. Juhlia syntymäpäivää. Juhlia syntymäpäivää. Kukata kucha. Leikata kynnet. Leikata kynnet. Leikata kynnet. Kucheza na mtu. Tanssia jonkun kanssa. Tanssia jonkun kanssa. Tanssia jonkun kanssa. Kuvuka barabara. Ylittää katu. Ylittää katu. Ylittää katu. Kufanya kazi katika kiwanda. Työskennellä tehtaassa. Työskennellä tehtaassa. Työskennellä tehtaassa. Kueka siri. Pitää salaisuus. Pitää salaisuus. Pitää salaisuus. Kutomuumiza mtu yoyote. Olla satuttamatta ketään. Olla satuttamatta ketään.
Olla satuttamatta ketään. Kumzika mtu. Haudata joku. Haudata joku. Haudata joku. Kutamani mtu. Ihailla jotakuta. Ihailla jotakuta. Ihailla jotakuta. Kunusurika tetemeko la ardhi. Selviytyä maanjäristyksestä. Selviytyä maanjäristyksestä. Selviytyä maanjäristyksestä. Kumuelezea mtu. Kuvailla henkilö. Kuvailla henkilö. Kuvailla henkilö. Kufungua dirisha. Avata ikkuna. Avata ikkuna. Avata ikkuna. Kumuhusudu mtu kwa kitu fulani. Olla jollekulle kateellinen jostakin. Olla jollekulle kateellinen jostakin. Olla jollekulle kateellinen jostakin. Kutuma ujumbe. Lähettää viesti. Lähettää viesti. Lähettää viesti. Kumsaliti mtu. Pettää joku. Pettää joku. Pettää joku. Kuangalia mbele. Odottaa jotakin. Odottaa jotakin. Odottaa jotakin. Kuiba almasi. Varastaa timantti. Varastaa timantti. Varastaa timantti. Kumfundisha mfanyakazi. Kouluttaa työntekijä. Kouluttaa työntekijä. Kouluttaa työntekijä. Kukubali kosa. Myöntää virhe. Myöntää virhe. Myöntää virhe. Kurusha iwe. Heittää.
kivi. Heittää kivi. Heittää kivi. Kukamua maziwa ya ng'ombe. Lypsää lehmä. Lypsää lehmä. Lypsää lehmä. Kupika wali. Keittää riisiä. Keittää riisiä. Keittää riisiä. Kusema uongo. Kertoa vale. Kertoa vale. Kertoa vale. Kuongeza sukari. Lisätä hieman sokeria. Lisätä hieman sokeria. Lisätä hieman sokeria. Kukimbia marathon. Juosta maraton. Juosta maraton. Juosta maraton. Kumaliza kazi kwa siku saba. Suorittaa tehtävä loppuun 7 päivässä. Suorittaa tehtävä loppuun 7 päivässä. Suorittaa tehtävä loppuun 7 päivässä. Kukausha nguo. Kuivata pyykit. Kuivata pyykit. Kuivata pyykit. Kupokea tunzo ya Nobel. Vastaanottaa Nobelin palkinto. Vastaanottaa Nobelin palkinto. Vastaanottaa Nobelin palkinto. Kufa kijana. Kuolla nuorena. Kuolla nuorena. Kuolla nuorena. Kuahidi kusaidia. Luvata auttaa. Luvata auttaa. Luvata auttaa. Kumpiga mtu. Hakata joku. Hakata joku. Hakata joku. Kumfanyia mtu fadhila. Tehdä jollekulle palvelus. Tehdä jollekulle palvelus.
Tehdä jollekulle palvelus. Kumchanganya mtu na mtu mwingine. Erehtyä luulemaan jotakuta joksikin toiseksi. Erehtyä luulemaan jotakuta joksikin toiseksi. Erehtyä luulemaan jotakuta joksikin toiseksi. Kuinua vitu vizito. Nostaa painoja. Nostaa painoja. Nostaa painoja. Kuzungumza juu ya kitu. Puhua jostakin. Puhua jostakin. Puhua jostakin. Kuandaa mradi. Organisoida projekti. Organisoida projekti. Organisoida projekti. Kuchemsha mayai. Keittää kananmunia. Keittää kananmunia. Keittää kananmunia. Kumkamata mhalifu. Pidättää rikollinen. Pidättää rikollinen. Pidättää rikollinen. Kutabiri yajayo. Ennustaa tulevaisuus. Ennustaa tulevaisuus. Ennustaa tulevaisuus. Kukataa ofa. Vetää tarjous takaisin. Vetää tarjous takaisin. Vetää tarjous takaisin. Kusoma usiku kucha. Opiskella koko yö. Opiskella koko yö. Opiskella koko yö. Kusimamia tiimu. Johtaa tiimiä. Johtaa tiimiä. Johtaa tiimiä. Kuhamia Paris. Muuttaa Pariisiin. Muuttaa Pariisiin. Muuttaa Pariisiin.
Kupanga mkutano. Järjestää tapaaminen. Järjestää tapaaminen. Järjestää tapaaminen. Kukagua passporti yako. Skannata passi. Skannata passi. Skannata passi. Kujenga daraja. Rakentaa silta. Rakentaa silta. Rakentaa silta. Kubisha hodi. Koputtaa ovelle. Koputtaa ovelle. Koputtaa ovelle. Kutatua tatizo. Ratkaista ongelma. Ratkaista ongelma. Ratkaista ongelma. Kupiga kelele kwenye kipaza sauti. Huutaa mikrofoniin. Huutaa mikrofoniin. Huutaa mikrofoniin. Kupakua wimbo. Ladata kappale. Ladata kappale. Ladata kappale. Kugawanya keki vipande vipande. Jakaa kakku paloiksi. Jakaa kakku paloiksi. Jakaa kakku paloiksi. Kukopesha pesa. Lainata rahaa. Lainata rahaa. Lainata rahaa. Kufuata moyo wako. Seurata sydäntään. Seurata sydäntään. Seurata sydäntään. Jinsi ya kumtia moyo mtu. Kula kiafya. Kuinka rohkaista jotakuta syömään terveellisesti? Kuinka rohkaista jotakuta syömään terveellisesti? Kuinka rohkaista jotakuta syömään terveellisesti? Kupata pesa. Ansaita rahaa. Ansaita rahaa. Ansaita rahaa. Kushambulia mtu. Hyökätä jonkun kimppuun.
Hyökätä jonkun kimppuun. Hyökätä jonkun kimppuun. Kumtenga mtu kutoka kwenye kikundi. Sulkea joku pois ryhmästä. Sulkea joku pois ryhmästä. Sulkea joku pois ryhmästä. Kubadilisha ulimwengu. Muuttaa maailmaa. Muuttaa maailmaa. Muuttaa maailmaa. Kufaulu mtihani. Päästä läpi kokeesta. Päästä läpi kokeesta. Päästä läpi kokeesta. Kupoteza udhibiti. Menettää kontrolli. Menettää kontrolli. Menettää kontrolli. Kuunda faili. Luoda tiedosto. Luoda tiedosto. Luoda tiedosto. Kufunga mlango. Sulkea ovi. Sulkea ovi. Sulkea ovi. Kutoa motisha. Tarjota kannustin. Tarjota kannustin. Tarjota kannustin. Kumwamini rafiki. Luottaa ystävään. Luottaa ystävään. Luottaa ystävään. Kutokata tamaa kamwe. Olla koskaan luovuttamatta. Olla koskaan luovuttamatta. Olla koskaan luovuttamatta. Kutabiri hali ja hewa. Ennustaa säätä. Ennustaa säätä. Ennustaa säätä. Kushikana mikono. Pitää kädestä. Pitää kädestä. Pitää kädestä. Kumshawishi mtu afanye jambo.
saada joku vakuuttuneeksi tekemään jotakin. Saada joku vakuuttuneeksi tekemään jotakin. Saada joku vakuuttuneeksi tekemään jotakin. Kupunguza ukosefu wa ajira. Vähentää työttömyyttä. Vähentää työttömyyttä. Vähentää työttömyyttä. Kukosa mtu. Ikävöidä jotakuta. Ikävöidä jotakuta. Ikävöidä jotakuta. Kumengenya chakula. Sulattaa ruokaa. Sulattaa ruokaa. Sulattaa ruokaa. Kukarabati gari. Korjata auto. Korjata auto. Korjata auto. Kutawala nchi. Hallita maata. Hallita maata. Hallita maata. Kujiunga na chama cha siasa. Liittyä poliittiseen puolueeseen. Liittyä poliittiseen puolueeseen. Liittyä poliittiseen puolueeseen. Kupeana mikono. Kätellä. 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 Kuendesha gari. Ajaa autoa. Ajaa autoa. Ajaa autoa. Kukutana na ugumu fulani. Kohdata joitain haasteita. Kohdata joitain haasteita. Kohdata joitain haasteita. Kuchimba shimo ardhini. Kaivaa kuoppa maahan. Kaivaa kuoppa maahan. Kaivaa kuoppa maahan. Kufa kutokana na virusi vya korona. Kuolla koronavirukseen.
Kuolla koronavirukseen. Kuolla koronavirukseen. Kuchapisha kitabu. Tulostaa kirja. Tulostaa kirja. Tulostaa kirja. Kusaidia wazazi. Tukea vanhempia. Tukea vanhempia. Tukea vanhempia. Kumkaribisha mtu. Toivottaa joku tervetulleeksi. Toivottaa joku tervetulleeksi. Toivottaa joku tervetulleeksi. Kukiri uhalifu. Tunnustaa rikos. Tunnustaa rikos. Tunnustaa rikos. Kusimamia kampuni. Johtaa yritystä. Johtaa yritystä. Johtaa yritystä. Kutokuacha mtu nyuma. Olla jättämättä ketään jälkeen. Olla jättämättä ketään jälkeen. Olla jättämättä ketään jälkeen. Kuwa na maumivu ya kichwa. Kärsiä päänsärystä. Kärsiä päänsärystä. Kärsiä päänsärystä. Kupanua picha. Suurentaa kuvaa. Suurentaa kuvaa. Suurentaa kuvaa. Kuhutubia hadhira. Puhutella yleisöä. Puhutella yleisöä. Puhutella yleisöä. Kuita jina. Huutaa nimi. Huutaa nimi. Huutaa nimi. Kupanga harusi. Suunnitella häät. Suunnitella häät. Suunnitella häät. Kufukuza roho mbaya. Karkottaa pahat henget. Karkottaa pahat henget. Karkottaa pahat henget.
Kujenga ujasiri. Kasvattaa itseluottamusta. Kasvattaa itseluottamusta. Kasvattaa itseluottamusta. Kutojua chochote. Olla tietämättä mitään. Olla tietämättä mitään. Olla tietämättä mitään. Kutenda kama mkubwa. Käyttäytyä kuin aikuinen. Käyttäytyä kuin aikuinen. Käyttäytyä kuin aikuinen. Kumuomba mtu msamaha kwa jambo fulani. Pyytää joltakulta jotakin anteeksi. Pyytää joltakulta jotakin anteeksi. Pyytää joltakulta jotakin anteeksi. Kuchangia damu. Luovuttaa verta. Luovuttaa verta. Luovuttaa verta. Kumsamehe mtu. Antaa jollekulle anteeksi. Antaa jollekulle anteeksi. Antaa jollekulle anteeksi. Kuomba kazi. Hakea työtä. Hakea työtä. Hakea työtä. Kutoa kikombe cha kahawa. Tarjota kuppi kahvia. Tarjota kuppi kahvia. Tarjota kuppi kahvia. Kusimamisha muziki. Laittaa musiikki tauolle. Laittaa musiikki tauolle. Laittaa musiikki tauolle. Kutembeza mbwa. Lenkittää koira. Lenkittää koira. Lenkittää koira. Kumkasirisha mtu. Saada joku pois tolaltaan. Saada joku pois tolaltaan. Saada joku pois tolaltaan. Kufanya mazoezi kila siku. Harjoitella päivittäin.
Harjoitella päivittäin. Harjoitella päivittäin. Kuhuduria mkutano. Osallistua kokoukseen. Osallistua kokoukseen. Osallistua kokoukseen. Kufikia lengo. Päästä maaliin. Päästä maaliin. Päästä maaliin. Kufunga. Irrottaa tulppa. Irrottaa tulppa. Irrottaa tulppa. Kutangaza bidhaa mpya. Julkistaa uusi tuote. Julkistaa uusi tuote. Julkistaa uusi tuote. Kuharibu kitu. Tuhota jotakin. Tuhota jotakin. Tuhota jotakin. Kuiga mtu. Imitoida jotakuta. Imitoida jotakuta. Imitoida jotakuta. Kuongeza uzito. Kerätä painoa. Kerätä painoa. Kerätä painoa. Kumtukana mtu. Loukata jotakuta. Loukata jotakuta. Loukata jotakuta. Kutimiza ahadi. Täyttää lupaus. Täyttää lupaus. Täyttää lupaus. Kutamka neno. Tavata sana. Tavata sana. Tavata sana. Kulia kama mtoto. Itkeä kuin lapsi. Itkeä kuin lapsi. Itkeä kuin lapsi. Kunukia vibaya. Haista pahalle. Haista pahalle. Haista pahalle.
Kuishi Berlin. Asua Berliinissä. Asua Berliinissä. Asua Berliinissä. Kutenda kama mtoto. Käyttäytyä kuin lapsi. Käyttäytyä kuin lapsi. Käyttäytyä kuin lapsi. Kunywa. Tyhjentää lasi. Tyhjentää lasi. Tyhjentää lasi. Kuiba benki. Ryöstää pankki. Ryöstää pankki. Ryöstää pankki. Kusoma barua. Lukea kirje. Lukea kirje. Lukea kirje. Kufikiria juu ya kitu. Ajatella jotakin. Ajatella jotakin. Ajatella jotakin. Kutoa mkopo. Myöntää laina. Myöntää laina. Myöntää laina. Kuidinisha mgombea. Tukea ehdokasta. Tukea ehdokasta. Tukea ehdokasta. Kumkaribia mbwa. Lähestyä koiraa. Lähestyä koiraa. Lähestyä koiraa. Kufundisha kijerumani. Opettaa saksaa. Opettaa saksaa. Opettaa saksaa. Kuongozana na mtu kwenda uwanja wa ndege. Saattaa joku lentokentälle. Saattaa joku lentokentälle. Saattaa joku lentokentälle. Kuchora picha. Piirtää kuvaa. Piirtää kuvaa. Piirtää kuvaa. Kukusanya mihuri. Kerätä postimerkkejä. Kerätä postimerkkejä.
Kerätä postimerkkejä. Kumaliza mkataba. Tehdä sopimus. Tehdä sopimus. Tehdä sopimus. Kubeba hatari. Kantaa vastuu riskistä. Kantaa vastuu riskistä. Kantaa vastuu riskistä. Kuchukua masomo ya piano. Ottaa pianotunteja. Ottaa pianotunteja. Ottaa pianotunteja. Kutegemea kitu. Olla riippuvainen jostakin. Olla riippuvainen jostakin. Olla riippuvainen jostakin. Kukaa kimia. Pysyä hiljaa. Pysyä hiljaa. Pysyä hiljaa. Kuasha computer. Käynnistää tietokone. Käynnistää tietokone. Käynnistää tietokone. Kukunja ndege ya karatasi. Taitella paperilennokki. Taitella paperilennokki. Taitella paperilennokki. Kutembea ulimwenguni. Tutkia maailmaa. Tutkia maailmaa. Tutkia maailmaa. Kuchora picha binafsi. Maalata oma kuva. Maalata oma kuva. Maalata oma kuva. Kupata kampuni. Perustaa yritys. Perustaa yritys. Perustaa yritys. Kuunda serikali. Muodostaa hallitus. Muodostaa hallitus. Muodostaa hallitus. Kupanda taksi. Ottaa taksi. Ottaa taksi. Ottaa taksi.
Kupiga magoti. Polvistua. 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 Kuuliza swali. Kysyä kysymys. Kysyä kysymys. Kysyä kysymys. Kuchelewa. Olla myöhässä. Olla myöhässä. Olla myöhässä. Kukaanga jäi. Paistaa kananmuna. Paistaa kananmuna. Paistaa kananmuna. Kujificha msituni. Piileskellä metsässä. Piileskellä metsässä. Piileskellä metsässä. Kuua nzi. Tappaa kärpänen. Tappaa kärpänen. Tappaa kärpänen. Kukutana ana kwa ana. Tavata kasvokkain. Tavata kasvokkain. Tavata kasvokkain. Kunukia vizuri. Tuoksua hyvältä. Tuoksua hyvältä. Tuoksua hyvältä. Kutumia simu. Käyttää puhelinta. Käyttää puhelinta. Käyttää puhelinta. Kusahau nywila. Unohtaa salasana. Unohtaa salasana. Unohtaa salasana. Kusafisha bafu. Siivota kylpyhuone. Siivota kylpyhuone. Siivota kylpyhuone. Kuimba uimbo. Laulaa laulu. Laulaa laulu. Laulaa laulu. Kupigania haki. Taistella oikeuden puolesta. Taistella oikeuden puolesta. Taistella oikeuden puolesta.
kukubaliana na mtu. Olla samaa mieltä jonkun kanssa. Olla samaa mieltä jonkun kanssa. Olla samaa mieltä jonkun kanssa. Kufanya uamuzi. Tehdä päätös. Tehdä päätös. Tehdä päätös. Kumpa mtu changamoto. Haastaa joku. Haastaa joku. Haastaa joku. Kupuuzia ujumbe. Jättää viesti huomioimatta. Jättää viesti huomioimatta. Jättää viesti huomioimatta. Kuhamisha faili. Siirtää tiedosto. Siirtää tiedosto. Siirtää tiedosto. Kupiga mswaki. Harjata hampaat. Harjata hampaat. Harjata hampaat. Kuzuia matatizo. Välttää ongelmia. Välttää ongelmia. Välttää ongelmia. Kuomba kwa Mungu. Rukoilla Jumalaa. Rukoilla Jumalaa. Rukoilla Jumalaa. Kumtambua mtuhumiwa. Tunnistaa epäilty. Tunnistaa epäilty. Tunnistaa epäilty. Kukataa ombi. Evätä pyyntö. Evätä pyyntö. Evätä pyyntö. Kuita gari la wagonjwa. Soittaa ambulanssi. Soittaa ambulanssi. Soittaa ambulanssi. Kumshtaki raisi. Syyttää presidenttiä virkarikoksesta. Syyttää presidenttiä virkarikoksesta. Syyttää presidenttiä virkarikoksesta. Kumlinda shahidi. Suojella todistajaa.
Suojella todistajaa. Suojella todistajaa. Kudumisha usawa. Pitää yllä tasapainoa. Pitää yllä tasapainoa. Pitää yllä tasapainoa. Kuua katika kikundi. Kuulua ryhmään. Kuulua ryhmään. Kuulua ryhmään. Kumbusu chura. Suudella sammakkoa. Suudella sammakkoa. Suudella sammakkoa. Kuondoka. Kävellä pois. Kävellä pois. Kävellä pois. Kufikiria ulimwengu wenye amani. Kuvitella rauhanomainen maailma. Kuvitella rauhanomainen maailma. Kuvitella rauhanomainen maailma. Kuchafua hewa. Saastuttaa ilmaa. Saastuttaa ilmaa. Saastuttaa ilmaa. Kukubali kuwa na hatia. Myöntää syyllisyytensä. Myöntää syyllisyytensä. Myöntää syyllisyytensä. Kujielimisha. Kouluttaa itseään. Kouluttaa itseään. Kouluttaa itseään. Kuendesha baiskeli. Pyöräillä. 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 Kufuta faili au folder. Poistaa tiedosto tai kansio. Poistaa tiedosto tai kansio. Poistaa tiedosto tai kansio. Kupuuzia matokeo. Olla välittämättä seurauksista. Olla välittämättä seurauksista. Olla välittämättä seurauksista. Kubishana na mwalimu. Riidellä opettajan kanssa.
Riidellä opettajan kanssa. Riidellä opettajan kanssa. Kuacha kuvuta sigara. Lopettaa tupakointi. Lopettaa tupakointi. Lopettaa tupakointi. Kuanza kuelewa. Alkaa ymmärtää. Alkaa ymmärtää. Alkaa ymmärtää. Kufanya mabadiliko. Olla käännekohta. Olla käännekohta. Olla käännekohta. Vienye gundi. Sisältää gluteenia. Sisältää gluteenia. Sisältää gluteenia. Kunywa chai. Juoda teetä. Juoda teetä. Juoda teetä. Kukubali mwaliko. Hyväksyä kutsu. Hyväksyä kutsu. Hyväksyä kutsu. Kuzama na mashua. Upottaa vene. Upottaa vene. Upottaa vene. Kutii sheria. Noudattaa lakia. Noudattaa lakia. Noudattaa lakia. Kupoteza pesa. Tuhlata rahaa. Tuhlata rahaa. Tuhlata rahaa. Kutuliza mkoa. Rauhoittaa alue. Rauhoittaa alue. Rauhoittaa alue. Kuagiza pizza. Tilata pizza. Tilata pizza. Tilata pizza. Kuoa mwanamke. Mennä naimisiin naisen kanssa. Mennä naimisiin naisen kanssa. Mennä
naimisiin naisen kanssa. Kugusa ngozi yake. Koskettaa hänen ihoaan. Koskettaa hänen ihoaan. Koskettaa hänen ihoaan. Kuchukua kitu. Takavarikoida jotakin. Takavarikoida jotakin. Takavarikoida jotakin. Kuhesabu hadi kumi. Laskea kymmeneen. Laskea kymmeneen. Laskea kymmeneen. Kukidhi mahitaji ya mteja. Tyydyttää asiakastarve. Tyydyttää asiakastarve. Tyydyttää asiakastarve. Kumdhalilisha mtu. Nolata joku. Nolata joku. Nolata joku. Kubaki hai. Pysyä elossa. Pysyä elossa. Pysyä elossa. Kugundua ukweli. Löytää totuus. Löytää totuus. Löytää totuus. Kuharakisha. Kiirehtiä. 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 Kujaza fomu. Täyttää lomake. Täyttää lomake. Täyttää lomake. Kulazimisha mtu afanye jambo. Pakottaa joku tekemään jotakin. Pakottaa joku tekemään jotakin. Pakottaa joku tekemään jotakin. Kumwagilia mimea. Kastella kasveja. Kastella kasveja. Kastella kasveja. Kukimbilia hukumu. Kiirehtiä tuomitsemaan. Kiirehtiä tuomitsemaan. Kiirehtiä tuomitsemaan. Kukamata kipepeo. Pyydystää perhonen. Pyydystää perhonen.
Pyydystää perhonen. Kujiunga na chaneli ya YouTube. Tilata YouTube-kanava. Tilata YouTube-kanava. Tilata YouTube-kanava. Kupamba chumba chako. Sisustaa oma huone. Sisustaa oma huone. Sisustaa oma huone. Kunakili faili. Kopioida tiedosto. Kopioida tiedosto. Kopioida tiedosto. Kuhesabu asilimia ja faida. Laskea voittomarginaali. Laskea voittomarginaali. Laskea voittomarginaali. Kula tufaha. Syödä omena. Syödä omena. Syödä omena. Kulisha mnyama. Syöttää eläintä. Syöttää eläintä. Syöttää eläintä. Kufikia lengo. Saavuttaa tavoite. Saavuttaa tavoite. Saavuttaa tavoite. Kuamua kufanya kitu. Päättää tehdä jotakin. Päättää tehdä jotakin. Päättää tehdä jotakin. Kumbembeleza mtu. Hyväillä jotakuta. Hyväillä jotakuta. Hyväillä jotakuta. Kulala. Nukahtaa. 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 Kusafiri nje ya nchi. Matkustaa ulkomaille. Matkustaa ulkomaille. Matkustaa ulkomaille. Kuhalalisha kitu. Oikeuttaa jotakin. Oikeuttaa jotakin.
Oikeuttaa jotakin. Kufeli mtihani. Reputtaa koe. Reputtaa koe. Reputtaa koe. Kubeba bunduki. Kantaa asetta. Kantaa asetta. Kantaa asetta. Kuchagua chaguo. Valita vaihtoehto. Valita vaihtoehto. Valita vaihtoehto. Kutangaza vita. Julistaa sotaa. Julistaa sotaa. Julistaa sotaa. Kuvaa kama binti wa mfalme. Pukeutua kuin prinsessa. Pukeutua kuin prinsessa. Pukeutua kuin prinsessa. Kuandika barua pepe. Kirjoittaa sähköposti. Kirjoittaa sähköposti. Kirjoittaa sähköposti. Kutoza ada. Veloittaa maksu. Veloittaa maksu. Veloittaa maksu. Kupiga kura. Antaa ääni. Antaa ääni. Antaa ääni. Kuvunja sheria. Rikkoa lakia. Rikkoa lakia. Rikkoa lakia. Kupanda mti. Kiivetä puuhun. Kiivetä puuhun. Kiivetä puuhun. Kupanda ndege. Nousta lentokoneeseen. Nousta lentokoneeseen. Nousta lentokoneeseen. Kumruhusu mtu afanye kitu. Sallia jonkun tehdä jotakin. Sallia jonkun tehdä jotakin.
Sallia jonkun tehdä jotakin. Kukausha nywele zangu. Värjätä hiukseni. Värjätä hiukseni. Värjätä hiukseni. Kurudi nyumbani. Palata kotiin. Palata kotiin. Palata kotiin. Kugharimu pesa nyingi. Maksaa omaisuuden. Maksaa omaisuuden. Maksaa omaisuuden. Kupata nafasi ya pili. Saada toinen tilaisuus. Saada toinen tilaisuus. Saada toinen tilaisuus. Kununua kitabu. Ostaa kirja. Ostaa kirja. Ostaa kirja. Kuwa wakili. Tulla asian ajajaksi. Tulla asian ajajaksi. Tulla asian ajajaksi. Kukaribisha mtu kwenye sherehe. Kutsua joku juhliin. Kutsua joku juhliin. Kutsua joku juhliin. Pata taarifa. Hankkia tietoa. Hankkia tietoa. Hankkia tietoa. Kuagiza bidhaa kutoka nchi nyingine. Maahan tuoda tavaraa toisesta maasta. Maahan tuoda tavaraa toisesta maasta. Maahan tuoda tavaraa toisesta maasta. Kupinga majaribu. Vastustaa kiusausta. Vastustaa kiusausta. Vastustaa kiusausta. Kuwa kwenye upendo mkubwa. Rakastua. Rakastua. Rakastua.
Kushinda uchaguzi. Voittaa vaalit. Voittaa vaalit. Voittaa vaalit. Kurudia sentesi. Toistaa lause. Toistaa lause. Toistaa lause. Kuzungumza lugha. Puhua kieltä. Puhua kieltä. Puhua kieltä. Kutafsiri dokumentti. Kääntää dokumentti. Kääntää dokumentti. Kääntää dokumentti. Kujitenga kando. Astua sivuun. Astua sivuun. Astua sivuun. Kutafuta faili. Etsiä tiedosto. Etsiä tiedosto. Etsiä tiedosto. Kuomba rehema. Anella armoa. Anella armoa. Anella armoa. Kuchangia chumba. Jakaa huone. Jakaa huone. Jakaa huone. Kujadili mada. Keskustella aiheesta. Keskustella aiheesta. Keskustella aiheesta. Kupata jibu la swali. Löytää vastaus kysymykseen. Löytää vastaus kysymykseen. Löytää vastaus kysymykseen. Kuzidisha juhudi. Moninkertaistaa vaivannäkö. Moninkertaistaa vaivannäkö. Moninkertaistaa vaivannäkö. Kukataa vurugu. Luopua väkivallasta. Luopua väkivallasta. Luopua väkivallasta. Kukamata siraha haramu. Takavarikoida laittomia tuliaseita.
takavarikoida laittomia tuliaseita. Takavarikoida laittomia tuliaseita. Kujibu swali. Vastata kysymykseen. Vastata kysymykseen. Vastata kysymykseen. Kuvaa miwani. Pitää silmälaseja. Pitää silmälaseja. Pitää silmälaseja. Kamata fursa. Tarttua mahdollisuuteen. Tarttua mahdollisuuteen. Tarttua mahdollisuuteen. Kumaliza mwanzo. Tulla maaliin ensimmäisenä. Tulla maaliin ensimmäisenä. Tulla maaliin ensimmäisenä. Kutarajia mabaya. Odottaa pahinta. Odottaa pahinta. Odottaa pahinta. Kuokoa maisha. Pelastaa henki. Pelastaa henki. Pelastaa henki. Kumsaidia mtu. Auttaa jotakuta. Auttaa jotakuta. Auttaa jotakuta. Kuruka kwenda kwenye mwezi. Lentää kuuhun. Lentää kuuhun. Lentää kuuhun. Kumpongeza mtu. Antaa jollekulle aplodit. Antaa jollekulle aplodit. Antaa jollekulle aplodit. Kuelewa mawazo. Ymmärtää mentaliteettia. Ymmärtää mentaliteettia. Ymmärtää mentaliteettia. Kuwa wazimu. Tulla hulluksi.
tulla hulluksi. Tulla hulluksi. Kutoa ushauri. Antaa neuvo. Antaa neuvo. Antaa neuvo. Kuhamasisha wengine. Inspiroida muita. Inspiroida muita. Inspiroida muita. Kutazama sinema. Katsoa elokuvaa. Katsoa elokuvaa. Katsoa elokuvaa. Kuheshimu dini zingine. Kunnioittaa muita uskontoja. Kunnioittaa muita uskontoja. Kunnioittaa muita uskontoja. Kushirikiana na poliisi. Tehdä yhteistyötä poliisin kanssa. Tehdä yhteistyötä poliisin kanssa. Tehdä yhteistyötä poliisin kanssa. Kumpanda farasi. Satuloida hevonen. Satuloida hevonen. Satuloida hevonen. Kumsalimia jirani mpya. Tervehtiä uutta naapuria. Tervehtiä uutta naapuria. Tervehtiä uutta naapuria. Kumchagua chaguo. Valita vaihtoehto. Valita vaihtoehto. Valita vaihtoehto. Kuelezea utani. Selittää vitsi. Selittää vitsi. Selittää vitsi. Kusikiliza kwa makini. Kuunnella huolellisesti. Kuunnella huolellisesti. Kuunnella huolellisesti. Kuonekana kwenye runinga. Esiintyä televisiossa. Esiintyä televisiossa. Esiintyä televisiossa. Kupima shinikizo la damu. Mitata verenpaine. Mitata verenpaine. Mitata verenpaine.
Kuwasha mshumaa. Sytyttää kynttilä. Sytyttää kynttilä. Sytyttää kynttilä. Kujifunza kijerumani. Oppia saksaa. Oppia saksaa. Oppia saksaa. Kuteseka na unyogovu. Kärsiä masennuksesta. Kärsiä masennuksesta. Kärsiä masennuksesta. Kuanyanyasa watu. Sortaa kansaa. Sortaa kansaa. Sortaa kansaa. Kufuata lengo. Tavoitella päämäärää. Tavoitella päämäärää. Tavoitella päämäärää. Kubamiza mlango. Paiskata ovi. Paiskata ovi. Paiskata ovi. Kusababisha tatizo. Aiheuttaa ongelmia. Aiheuttaa ongelmia. Aiheuttaa ongelmia. Kufuata na sheria. Pelata sääntöjen mukaan. Pelata sääntöjen mukaan. Pelata sääntöjen mukaan. Kumkumbatia rafiki. Halata ystävää. Halata ystävää. Halata ystävää. Kubahatisha umri wa mtu. Arvata henkilön ikä. Arvata henkilön ikä. Arvata henkilön ikä. Kumsifia mtu. Ihailla jotakuta. Ihailla jotakuta. Ihailla jotakuta. Kupumzika. Pitää tauko. Pitää tauko. Pitää tauko. Kuitawala dunia. Hallita maailmaa. Hallita maailmaa. Hallita
maailmaa. Kutomdhuru mtu yoyote. Olla satuttamatta ketään. Olla satuttamatta ketään. Olla satuttamatta ketään. Kufanya utafiti. Tehdä kysely. Tehdä kysely. Tehdä kysely. Ili kuvutia. Vetää puoleensa huomiota. Vetää puoleensa huomiota. Vetää puoleensa huomiota. Kutoa maoni juu ya jambo fulani. Ilmaista mielipide jostakin. Ilmaista mielipide jostakin. Ilmaista mielipide jostakin. Kumiriki gari. Omistaa auto. Omistaa auto. Omistaa auto. Furahia wakati. Nauttia hetkestä. Nauttia hetkestä. Nauttia hetkestä. Kuuza bidhaa. Myydä tuote. Myydä tuote. Myydä tuote. Kuhisi aibu. Tuntea häpeää. Tuntea häpeää. Tuntea häpeää. learningphrases.com. Tafadhali, jiandikishe kwenye chaneli yangu ya YouTube.